Nyt lähdetään kokeilemaan tää etuysi. Katsotaan, josko tää olisi sitten täysin eri maata tämä ysi ja saatais hyvä mieli tuohon loppupäivään. Ykkönen on tämmönen jyrkkä dogleg vasemmalle. Siinä on bunkkerit tuossa etukulmassa ja sitten kierretään ja vain 313 metrinen suoraa reittiä nähdään, että sinne greenille ei oikeasti ole kun sen verran matkaa, että myötätuulelle jopa minä voisin sinne päästä, mutta tämmöiseltä nyt on vähän vasta siihen käyksiin, niin nyt en pääse. Eli tältä se näyttää. Tuossa vasemmalla on tuo mettä ja se greenin näkyy tuolla oikeasti tuolla tuon takana. Jos oikein tarkkaan katsoo, katsotaan näkyisikö se, kun mä zoomattu tonne. Niin tuolla näkyy lippu tuolla puitten välistä tuolla. Tonne pitäisi siis periaatteessa lyödä. Katsotaan mihin raivi lähtee ja toivotaan parasta ja peljätään pahinta. Pitäisi olla ihan hyvä. Noin 230 metrinen avaus. 98 metriä keskelle. 88 etureunaa. Tää on täydellinen linja kyllä tohon. 50-asteinen vetsi. Ja lyhyt. Voi jestas, että mä jätän lyhkäiset lyön. Putterilla vaan. No, paarilla lähtee liikkeelle tää takaysi kautta etuysi. Kakkonen on simppeli paar. Kolmonen suhteellisen lyhyt, 122 metriä taulun mukaan. Bunkkereita on tossa muutamia edessä, mutta iso kriini. Rautaysillä lähdetään puskemaan vastatuuleen. Ei jestä. Ei mitään tolkkua. Siis aivan kauhean lyönti. 30 metriä oikealle ja 20 metriä lyhyt. Alastaro 1 ja 2 on helppoja, mutta sitten tämä 3 on vaikea. 511 metrinen paar 5 HCP1. Eli jos ekat oli helppoja, niin sitten tulee kaikkein vaikein väylä. Tässä saa kyllä onnistua 3 hyvää lyöntiä, että pääsee greenille. Mutta hyvä oli. Kunhan ei mennyt bunkkeri. Kolmosväylän kakkoslyönti. Avaus oli 227. Juuri vältyin tuolta bunkkerilta. Tästä on vielä matkaa vaikka kuinka. 286 metriä keskelle. Puuvitosella saa lyödä ihan täyden kakkoslyönti. Väylällä. Tää on haastava tää kakkoslyöntikin, koska täällä vasemmalla on bunkkeri ja oikealla on bunkkeri ja takana on tommonen ruohobunkkeri ja tähän väliin mä sain tän sovitettua tän kakkoslyöntini aika hyvään paikkaan, että greenille ei ole matkaa kuin sen verran, että joko nyt olisi aika päivän ensimmäisen greeniosuman. Kun kaikki on koko ajan jäänyt lyhkäiseksi, niin otetaan nyt sitten isompi maila. 100 metriä keskelle ja otetaan silti pitching wedge. Ei. Voi estä se suoraan bunkkeriin.
Tommosen paariputin munkin pitäisi saada sisään. Jopa palloa putsauttaa. Noin. Hyvä paar sitten loppujen lopuksi. Tälle väylälle paar on aina hyvä. Suhteellisen lyhyt paar 4, 330 metriä. Tätä on puu 3 tuolla vasemmalla ja oikealla punkkerit ja niihin on tommonen 210 metriä. Tää pitäisi ehkä just jäädä ennen. Se sinne vasemmalle se kaartaa vähän, mutta väyläreunasta tuli alas ja joko väyläreunassa tai just raffin pohjalla. Ja näyttää se, että oli hiukan pitempi, 343. Tuosta tiipoksesta, missä mä olin, niin oli 340 äsken. Mutta katsotaan. Pitäisi olla kuitenkin suht koht suora, simppeli, mutta niin kuin näkyy, niin paljon on punkkereita täälläkin. Se mikä täällä Alastarossa on vähän erikoista on se, että täällä on noin ampiaiset ja punaiset paalut 100 merkeiksi niin kuin vähän niin kuin muuallakin. Mutta ne on oikeasti väylän greenin etureunaan, eli jos jäät ampiaisen kohdalla, niin sulla on vielä aika paljon matkaa greenin keskelle. Sama juttu nyt näyttää, että mä olen tossa niin kuin suurin piirtein puolessa välissä, niin mulla on varmaan 140 vielä keskellä greeni. Katsotaan, kohta sen nähdään tarkemmin. Joo, niin kuin todettua, niin aika paljon jäi vielä matkaa. 147 metriä on keskelle greeniä ja 191 metrinen oli se avaus. Rautaseiskalla koitetaan. Joo. Että tällainen päivä tänään. Voi jestas. Jos yritetään hakea jotain positiivista, niin saanpahan harjoitella tätä 50 metrin lyöntiä. 5-8. No se oli ihan aika kohtuullinen lyönti kuitenkin. Kohtuullinen lyönti, mutta ei mikään mahti, koska tässä on vielä 5 metriä matkaa. Sitten on paar 5, doglekki vasempaan. Tuolla on punkkerit edessä ja niiden yli pitäisi lyödä tässä avauksessa. Tässä nähdään, että niiden yli on 196 metriä tuolta vasemman reunan yli. Mettään on semmoinen 230, että sen takia pitää sieltä vasemman punkkerin yli lyödä. 463 metriä on kokonaismitta. Tää on parhaimmillaan jopa 2 päälle lyötävissä. Driverilla lähdetään tosta vasemmanpuoleisen punkkerin etukulman oikeanpuoleisen kulman yli. Linja oli täydellinen. Lyönti sinällään ei ollut kauhean hyvä, mutta linja täydellinen. Ja hyvät pomput, niin saattaa olla, että päästään yrittämään 2 päällä. Katsotaan. Avauksen mitta oli myötätuuleen 257. Hyvät pomput tuli tuolta. Lipulla on noin 215 ehkä. Greenin etureuna on hiukan alle 200. Kuvitosella koitetaan, jos se saataisiin sinne greenin saakka. Se on suhteellisen hyvässä paikassa. Ei ole mitään esteitä välissä. Tässä välissä oli vielä nämä punkkerit. Jos avaus ei onnistu ja lyöt esimerkiksi oikealle, niin sitten nämä välipunkkerit saattaa tulla peliin. Nyt huonollakin lyönnillä pääsin niiden yli. Nyt kun äsken harjoiteltiin sitä 50 metristä, niin nyt voidaan kokeilla uudestaan. Hyvä oli.
päivän ensimmäinen greeni-osuma on todellisuutta. Ja samalla myöskin päivän ensimmäinen todellinen birdie-yritys, koska toi ei kauhean kaukana nyt ole, että tossa on jopa mahdollisuus se birdie tehdä. Katsotaan kuinka äijän käy. Oh yeah. Edes yksi birdie tänäänkin. No niin, päivän ensimmäinen birdie on saatu tehtyä. Vitonen pelasti tämän kierroksen. No, takaysi, eli tää etuysi on nyt mennyt sikäli paremmin, että tässä on kuitenkin niin kuin par, poki ja nyt birdie, eli tää on vasta 5 väylän jälkeen 1 yli, että tää on niin kuin jotain ihan eri kuin mitä toi takaysin puoli, jossa pokikin tuntuu olevan ihan hyvä numero. No, katsotaan seuraava väylä. Eli kutosväylä, 343 metriä pitkä dogleg tonne oikealle. Lyödään tosta mettän kulman yli tää avaus. Siellä on tommonen väliruohikko kans, mikä tekee tästä vähän haastavamman. Ja sitten taas niin kuin todettua, niin taas tuolla greenin vieressä on noita punkkereita. Ja sitten tuolla vasemmalla on tommonen 200 metrin kohdalta tommonen syvä pikkupunkkeri. Se on aika mielenkiintoinen. Mä voin vaikka kävellä siitä ohi, niin näyttää millainen se on. Tää on tästä teeboxista noin 330 metriä. Tässä voisi harkita jotain muutakin kuin driveria, mutta lyödään nyt vaan driverin harjoituksen vuoksi. Aika hyvä on nyt. Nyt oli semmonen hallittu ohjailtu 200, vähän reilun 200 metrin drive. Tästä rupeaa näkymään tää vasemmalla oleva pikkunen potpankkeri, joka jos sinne sattuu joutumaan, niin se on armoton pelkkä välilyönti. Sieltä ei paljon muuta ole tehtävissä. Se on niin syvä, tommonen pieni, että siellä tähän oli matkaa just se 200 metriä. Tässä on niin kuin selkeä välilyönti. Nyt mä olen tuolla hyvässä paikassa, tää mun avaus. Yllättävän kauas tuli niinkin varovaiselle 225, mutta tää on tietysti, kun tää on hiekkapohja, tää on kova pohja, tää pomputtaa vähän palloa, että se tulee aika hyvin. Tää jäljellä on tommonen 108 metriä tohon lipulle ehkä. Pitching wedge. Vaikka vähän ylärinne onkin. Ja vastaisia henkäyksiä. Katsotaan, mä yritän nyt riittävästi vasemman kautta. Ja suoraan bunkkeriin lyhkä. Tuli sentään just omasta alastulojäljestään pois. No ei se täydellinen ole, mutta tuli greenillä asti sentään. Niin kuin Mika Kyllönen sanoisi, että unelma elää. Baariin on vielä mahdollisuus. Kyllä, loistava. No nythän tää rupeaa kulkemaan. Baari jälleen. 7 on tämmönen lyhyt par 4. Tässä ei oikeastaan mitään muuta isompaa haastetta kuin tuolla greenin edessä taas ne bunkkerit. Vain 308 metriä. Tämä olen yleensä aloittanut jollain muulla kuin driverilla. Tässä on muistaakseni puu vitonenkin on ihan hyvä aloitusmaa. Siellä on pikkasen tuolla oikealla semmoista taas tuossa 180 kohdalta tommonen ruohoista, ei ole siis väylää tuolla oikealla. Tuo yksinäinen mänty on tuolla hyvä niin kuin tavoitelinja, siihen olisi hyvä päästä. Aika lailla siihen linjaan meni kuin mihin yritin. Ja mittakin taisi riittää just sen pitkäruohon yli sinne väylälle saakka. Katsotaan, kohta se selviää. 206 metriä oli avauksen mitta. Se oli just tää, missä tää on kaikkein leveimmillään tää väylä.
ja ihan keskellä tässä. 115 on keskelle greenia, lippu on ehkä hiukan takana. Sen takia nyt vahingosta viisastuneen, kun koko ajan on jäänyt lyhkäiseksi, niin otan rauta 9. Kokeillaan tän kanssa. Ja silti jäi lyhkäiseksi. Päivän toinen greeni-osuma merkitään tilastoihin. Vaatimaton 18-metrinen pöyliputti. Ihan väärin luettu. Oi jestas mikä putti. Hyvä paar kuitenkin. Hyvä paar. 8 väylä, paar 3, 147 metriä. Tää on oikeasti niinku haastava niinku arvioida noita etäisyyksiä. Tää näyttää tästä kun katsoo, että toi on tosi lähellä toi green. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Mutta et sä näet oikein mitään punkkereita eikä mitään muutakaan. Ja aika useasti toi lyönti jää lyhkäiseksi. Ja sitten toi greeni ei mun mielestä kauhean hyvin pidä. Et siinä on niinku haasteita kyllä. Tästä näytti keskelle 150. Otetaan tää rauta 6 ja katsotaan kuinka käy. Ei. Oi jesta. Pitkässä ruohossa. Meni todella kauas tänne vasemmalle tää pallo. Elikkä kun greeni on tuolla, niin tästä on varmaan tosiaan 30 metriä taas matkaa. Katsotaan kuinka täältä nyt sitten selvitään. Jännitys tiivistyy. 5-2 yritetään tästä tupsun päältä. Tää on aika hyvin tää tupsun päälle jäänyt. Aika hyvä oli. Pikkasen menee pitkäksi tuolla. Eli vähän on pitkä, mutta ei se nyt ihan mahdottoman huono ollut kuitenkaan. Yhdeksäs väylä on ulkoisesti hyvin erilainen kuin kaikki, mutta nyt on avointa. Vasemmalla on range, joka mä oon varma edes, että onko siellä auttipaaluja edes, vaikka siellä on range tuossa vasemmalla. Eli jos surat rangelle, niin voit hakea pallon pois. Ja sitten metsää ei ole kuin tuolla oikeassa reunassa. Nyt niin kun ton punkkereitten yli pitäisi saada avaus 209 metriä. Ollaan itse vähän täällä ylempänä. Eli kun katsoo, niin tuolla vasemmalla on tuommoista waste-punkkeria, sitten on tuo range, oikealla on tuo mettäreuna, ja tuolla on noin 2 punkkeria, ja sinne on tosiaan se 209 sen vasemmanpuoleisen yli, ja oikean yli on sitten vähän enemmän. Jos sen saa tuosta vasemmanpuoleisen punkkerin yli, niin siellä on vähän alarinnet, se rullaa aika hyvin, se on hyvä paikka. Vasemmalle meni hiekalle asti. Ei mennyt hiekalle, mutta huono osuma. Ehkä just sen, ei edes sen viimeisen punkkarin tasalle sinne. Huono lyönti. No niin, tässä nähdään nämä haasteet. Tässä on nämä 2 punkkeria. Ja tän näköinen on tonne eteenpäin tuo näkymä. Siellä on punkkerit, tuohon väliköstä se pitäisi saada nousemaan, korotettu greeni. Matkaa on 154 keskelle. Eli haasteita riittää vielä, katsotaan kuinka selvitään. En ole tänään vielä kertaakaan lyönyt rauta 5, niin koitetaan sitäkin. Jakso just punkkerin yli, mutta hiukka vasemmalla.
En tätä toista bunkkeria muistanutkaan, mutta onneksi ei just jaksanut siihen, eli se ei just tähän sopivasti bunkkereiden väliin. Vielä on mahdollisuus. Unelma elää. Paarista. Katsotaan. Top, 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 top. Taas menee kauas. Voi että kun se menee kauas. Ei sitten. Poki. No niin. Tässä oli nyt esimerkki siitä, että mitä tämä pelaaminen voi olla pahimmillaan ja parhaimmillaan silloin, kun lyönti on ihan sekaisin. Lyöntihän on aivan niin kuin, siellä ei ole mitään oikein. Rautalyönnit varsinkin oli tosi huonoja. Puuvitosella mä saan suhteellisen hyviä lyöntejä. Drivitkin oli satunnaisesti hyviä. Mutta rautalyönnit oli niin kuin järjestää huonoja. Puttipelillä pystyy tarvittaessa joskus pelastamaan ja sitten välillä ei pysty. Nyt kun tuon takaysillä kun mä aloitin, niin siellä puttipelikin oli ihan sekaisin. Se näki, että kuinka huono on tulos. Ja nyt tää etuysi puolestaan, vaikka lyönti on huonoa, niin siitä huolimatta tulos on ihan normisiedettävä. Jes, siinä Alastaro Golf.